ihan viimeiseen esiintymiseen tänään tässä juhlassa. Ja lavalla on Ellunkamut kansanlauluyhtye Mäntsälän kansalaisopistosta. Ja meitä on tänään tämmönen pieni, mutta oikein näpsäkkä porukka tässä näin. Ja laulamme teille äärettömän hyvin ja ihania kansanlauluja. Että saatte nauttia niin kuin aivan täydellisestä esityksestä. Ja lähdetään laulamaan semmoisella oikein tutulla suomalaisella kansanlaululla, eli Kullan ylistyksellä. Ja itse kun on Itä-Suomesta kotoisin, niin ainakin tää laulu on meillä ollut tyypillinen tämmönen hääkappale laulu, että aina häissalla laulut, kun ollaan vähän niinku, kun ollaan tämmösiä kieroja savolaisia näin, niin vähän sitä morsianta vähän morkattu, vaikka millä tavalla sanottu siellä näin, niin tää on ollut se yhteislaulukappale siellä häissä. En tiedä, onko se ollut täällä Mäntsälässä. Täällä puhutaan niin sievästi ja näin. Niin. Hyvä, eli Kullan ylistys ja Minun kultani kaunis on. Minun kultani kaunis on, vaikka on kaitaluinen. Minun kultani kaunis on, vaikka on kaitaluinen. Hei luulia illalla, vaikka on kaitaluinen. Hei luulia illalla, vaikka on kaitaluinen. Silmät silloin silmiseron, vaikka on hieronlaisen. Silmät silloin silmiseron, vaikka on hieronlaisen. Hei luulia illalla, vaikka on hieronlaisen. Hei luulia illalla, vaikka on hieronlaisen. Kun juhannuspolkka on Paksulassa. Mari sanoi, siinä on pari, jolla polvissa ei ole pattia. Kuuluu viulu se pöyä,
joka on sellaisen
mieskuoron ohjelmistosta ollaan se opittu silloin joskus kauan sitten kuin Tooraman. Ja meillä on ollut ilo olla Toorman opissa ja tuon Inessan opissa meillä on ollut ilo olla tämän yhtyeen kanssa. Ja näitä kaikkia lauluja ollaan heidän kanssa laulettu. Ja tämä Inessa on semmoinen nuori morpvalainen tyttö, eli morpa on Suomen suku kansa. 700 kilometriä Moskovasta sinne kaakkoon päin, eli jonnekin tuonne noin, ehkäpä tai sitten tuonne, tai voi olla jonnekin tuonnekin päin, niin nämä olen, niin että jonne sinne kaakkoon päin. Se on ihana, kun se Ines oli meille opettamassa näitä lauluja, niin se kävi vuorollaan tökkäsemässä meidän kaikkien mahaa. Niin, eli kun, että pitää se lähteä, se laulu pitää lähteä sillä niinku oikein, niinku oikein kunnolla pitää lähteä se laulu, että me lauletaan liian hissun kissun lauletaan niinku siis sillä se liian veltosti ja niinku, että me ollaan vähän tämmöisiä niinku voi kiemurellaan vähän sen näin, siinä pitää olla vähän semmoinen jytyä siinä laulussa. Ja ehkä se on yksi semmoinen syy, minkä takia aika monet suomalaiset tämmöiset kansanlaulu yhtyeet ja kuorot on tällä hetkellä ihastuneet tämmöisiin morpvalaisiin lauluihin. Eli Garoi Maria on laulu ja kertoo semmoisesta asiasta, että tämä nuori Abraham poika heräs aamulla, ei kun se Maria tietysti heräs aamulla, näin, ja se sanoi sille Abrahamille, että näinpä unta yöllä, että tullaan sinut sotaan viemään, eli aamulla lähtee tai että armeija tulee hakemaan sotaan sinut. Ja se tarkoitti siihen aikaan sitä, että Venäjän armeijassa oltiin se 10 vuotta, että se ei ollut mikään pikkujuttu, että tuli kutsunnat. Tämä on hyvin ajankohtainen aihe, kun yksi poika lähtee just tässä armeijaan heinäkuussa ja toiselle tuli just kutsunta tuli tässä näin. Että onneksi Suomessa armeija ei kestä ihan sitä 10 vuotta eikä 15. Ainakin toivon. Hoi lelumasta, ihra kaikkoa kavala, hoi ja kavala.
selluliitti. Makeassa on majasi, hoi on majasi. Virusvinha vinerissä, hoi vinerissä. Hoi hoi virusvinha vinerissä, hoi vinerissä. Hoi hoi virusvinha vinerissä, hoi vinerissä. Rasvaisessa on kotisi, hoi on kotisi. Voiko leivän makkarassa, hoi makkarassa. Hoi hoi voiko leivän makkarassa, hoi makkarassa. Hoi hoi voiko leivän makkarassa, hoi makkarassa. Mene kinkku matkoihisi, hoi matkoihisi. Suuden suuhun paksu reisi, hoi paksu reisi. Hoi hoi suuden suuhun paksu reisi, hoi paksu reisi. Hoi hoi suuden suuhun paksu reisi, hoi paksu reisi. Parempi minun elellä, hoi ja